Takanani on Oulun lääninhallituksen komea kivirakennus. On sanottu, että tämä on näillä leveysasteilla ainoa palatsimainen rakennus. Siltä se kyllä näyttääkin. Oulu on tietysti oman lääninsä keskus ja Oulun lääni on ollut olemassa jo 1770-luvulta. Joskus Oulun lääni muuten oli ehdottomasti Suomen suurin lääni. Se oli ennen kuin Lapin lääni keksittiin. Tämä komea lääninhallituksen palatsi valmistui vuoden 1890 vaiheella ja sen arkkitehdiksi mainitaan Arenberg, Jakob Arenberg. Toinen arkkitehti, jonka nimi talon suunnitteluun liitetään, on Lindqvist. Tähän taloon muuten liittyy pari mehevää kummitustarinaakin. Kerrotaan, että noissa kellaritiloissa liikkuu epätoivoisesti rakastuneena hirteen mennyt lakeja ja kerrotaan sitten toista tarinaa yläkerroksesta, että siellä joku edesmennyt maaherra, tunnollinen työihminen levittelee ja järjestelee papereitaan levottomana yökaudet. Mutta joka tapauksessa kyseessä on komeimpia rakennuksia, mitä näillä seuduilla on, ja siinä on lääninhallitus vielä tänäkin päivänä.